Tänä vuonna vasta oikeasti sanoa, että Windrift is back, koska nyt me tiedetään, mitä se tarkoittaa. Eli Windrift on perustettu 2009, eli tänä vuonna vietetään 10-vuotis syntymäpäivää. Windriftiin kuuluu minä, Vesano Sami, joka on tiimipäällikkönä, sitten Åkermanin Janne, joka on meidän mekaanikko, sitten Joel Koskimaa, joka on myös mekaanikko, Markus Naams, joka on tässä opettelemassa tätä yleismies kautta mekaanikko kautta niin kuin mentaalinen tukija ja tässä niin kuin tekee kaikkea semmoista, mitä me nyt keksitään, ja sitten Leevi Kärkkäinen on meidän mekaanikko myös, yrittäjä, on tosi kiireinen, auttaa aina kun ehtii. Niklas on toinen kuljettaja, Niklaksen mukana sitten tuli Pohjanmaalta kans omia mekaanikkoja. Mä oon niinku enempi tässä se tavallaan vanha parta ja vähän niinku fiilistelee, ja Niklas on sitten se kova kilpakuljettaja, joka tekee sen nälkäisen kilpailutyön, ja jokaisella on oma rooli. Mun rooli on tässä tiimissä niin kuin tämän tiimin vetäminen ja sitten PR-puoli ja niin kuin toi auton kuljettaminen ja sitten sanoa, että mitä vikaa siinä, mitä siinä pitää korjata, mutta mä en niin kuin sitä rakenna, ja aika moni on sanonut, että älä niin kuin rakenna sitä, koska sä et osaa sitä ja älä edes yritä, koska se ei ole se mun juttu. Eli tää on semmonen asia, millä renkaat kääntyy, eli tuolla on semmonen pyöreä... Niko. Tuolle tukivarsi. No, mutta autan alla olevia asia. Windrift on suomeksi sanottuna markkinointialusta, niin me tarvitaan tässä sponsoreita, joka tarkoittaa sitä, että me ollaan myös niin kuin markkinointiväline. Eli jos yritys haluaa näkyvyyttä itsellensä, niin hän voi ostaa Windriftiltä mainostilaa omalla yritykselle. Ja me mainostetaan autoissa, internetissä ja meidän sosiaalisessa mediassa. Eli me ollaan aika hyvä mainoskanava myös yritykselle, joka haluaa tuoda itsensä näkyville. No sitten toisaalla me ollaan drifting perhe käytännössä. Et siinä on aika makea juttu, että me ollaan saatu yhdistää niin kuin yritysmaailma kautta sit harrastusmaailma sen yhteisöllisyyden kannalta. No niin, eli nyt herra Peltiseppä niin katsoo sinne. Niin nyt on, meillä on täällä tämmöinen järjestelmä, polttoainejärjestelmä. Mun mielestä me ollaan viety lajia todella paljon niin kuin semmoisten ihmisten eteen, jotka ei olisi tätä lajia niin kuin nähnyt ikinä ilman meitä. Eli siis mä voin rehellisesti sanoa, että me ollaan tehty tämän lajin eteen ihan helvetisti töitä, koska se, että se työ, mitä me ollaan tehty, niin mä väittäisin, että sitä on tehnyt moni, ja se on niin kuin hieno juttu, ja se on niin kuin lajin eteen, ja mulla on ollut aina tarkoitus viedä tätä lajia eteenpäin, ei niinkään yksin Windriftiä, vaan niin kuin koko lajia, ja näyttää sen hienous ja se yhteisöllisyys ja kaikki tämä, niin siinä me ollaan ehkä onnistuttu ehkä jopa paremmin kuin muut, et jos näin sanoisin, että me ollaan niin kuin sellainen yhteisö, minkä niin kuin moni tietää muualtakin kuin pelkästään sieltä Farikolta. Laitetaan Nikolle sinne Spemarin laatikko, niin katsotaan kummasta niin tykkää enemmän. Siinä turvautasta niin kuin vääntää aamuisista. Silleen se on kiva. Voi silleen niin kuin... Minkä vähän niin kuin pikkurillillä tälleen. Se on Nikolle, että järjestän auto, mä järjestän tiimin ja lyötiin kättä päälle ja nyt me ollaan tässä. Jokusen euron köyhempänä, mutta ollaan kuitenkin. Me ollaan saatu aika hyvin toimia tämä homma. Vaikka autot ei ole aina toiminut hirveän hyvin, mutta tiimi toimii ja saadaan palautetta. Onhan noita sitten hienoja hetkiä Nikon kanssa sattuu ja tapahtuu tuolla. Kerran ajettiin melkein 300 kilsaa ohi yhdestä risteyksestä, kun oltiin menossa kisoihin. Ja meistä se oli vaan hauskaa. Vähän myöhästyttiin. Se oli vaan hauskaa. Mä oon ollut tässä mukana nyt siis niin kuin yhden täyden kauden. Aikaisemmin mä en kiertänyt kisoissa niin kuin ollenkaan, että tää oli mullekin ihan niin kuin
Itse asiassa 2017 Venetsiassa käytiin ajamassa ensimmäisen kerran. Siinä on mun ensimmäinen kisa, minkä mä näin ikinä livenä. Vaikka driftingkin on seurannut niin kuin 15 vuotta varmaan. Tavoitteet on ylöspäin. Ylöspäin kun päästään eteenpäin, niin, niin mä oon tyytyväinen. Että mitä nyt, tässä on tää hetki touhuttu tiimin kanssa, niin tiimi on tyytyväinen ja jätkien panokseen ja kuskeihinkin. Mä oon Niklas Viik ja mä oon kuskina. Ja mä ajan Nissan Skyline R33, jossa on Toyotan V8-tekniikka. Mä oon aloittanut mekaanikkona mun kaverille, Snellmanin Tommylle. Viitisen, kuutisen vuotta sitten ehkä. Pyöri siinä pari vuotta mukana ja mekaanikkona. Ja siitä lähti sit se palo, että haluaa oma auto ja päästä ajamaan. Niin sit 4 vuotta sitten hankin ton Skylinen. Ajoin sit sillä. Siinä oli RB:n tekniikka, niin ajoin sillä sitten vuoden ja sen jälkeen rakennettiin uusiksi. Ja Toyotan V8-tekniikalla ja sillä mä oon niinku sit 3 vuotta ajanut nyt. Ja mähän kuulun sit Drift Team S2B:hen tiimiin, tai se oli niinku meidän se porukan perustama tiimi. Viime syksynä mä muutin PK-seudulle ja kyselin Nikolta vähän, että mistä löytyisi halvalla tallipaikkaa. Niin Niko ehdotti, että tuo auto tänne hänen talliin, niin siitä se ajatus sitten lähti. Siis Findriftissä on se porukka, on niinku, puhaltaa samaa hiileä ja niinku, on hauskaa. Se on, eli hyvä porukka ja hyvä henki, niin se saa niinku, se vetää kaikkea eteenpäin ja jää kaikille hyvä fiilis koko ajan. Niin se on kyllä mun mielestä Findriftin se juttu ja sillä jatketaan. Nykyään mä teen töitä Nikollekin ja eli Niko on mun pomo. Niin sekin menee tosi hyvin ilman ongelmia, niin helppo Nikon kanssa tehdä hommia ihan niinku drifting puolella töissä ja kaikkialla. Niin vähän erilaisia sillä, että mä oon ehkä sanotaan, jos puhutaan nyt driftingistä, niin mä oon enemmän kilpailuhenkinen. Sillä lailla, että ehkä tähtää vähän enemmän tuloksiin kuin mitä Niko tekee. Että Nikolle on enemmän tärkeää se hauskanpito ja se yhdessä oleminen sillä lailla. Se, että kasvettaisiin, niin saadaan tämä Findriftin tämä homma, kun se on vähän uutta kaikille ja enemmän autoja ja sillä lailla, niin saataisiin niin luistamaan koko homma ja se olisi niin kuin sellainen kasvuvuotena. Niin henkilökohtaisesti niin mä kyllä lähden jahtaa SM-mitalia, niin se on mulle niin kuin tavoite. Ja se Saksan kisa on sillä lailla tosi tärkeä mulle, että niin kuin se on mahdollisuus näyttää, että pystyy ajaa korkealla tasolla. Eli siellä olisi se tosi mahtava, jos pääsisi top 3 perjantaina, eli pääsee lauantaina ja EM:ään, niin se olisi mahtava juttu. Paremminkin mennä.